Tervetuloa Riku suoraan lähetykseen. Petri Kaivanto Argentiinasta. Tämä on Meksiko-Argentiina, tämmöinen yhteislinja nyt tässä näin. 8000, mitä? Niin, että muy buenas tardes. Buenas tardes. Tästä mä katsoin äsken, niin tästä on 8100 jotain kilometriä Buenos Airesiin tästä Mazatlanista. Ja se menee niin kuin poikki koko Etelä-Amerikan, eli onko meillä 4 tuntia aikaa, kun täällä on nyt 13.38, niin paljon siellä? Kyllä, kyllä, 17.38. Ja sitten monihan ei kato tiedä sitä, että semmoista Panamericanaa tietä Alaskasta tuonne Patagoniaan tulimaahan ei ole olemassa, koska se katkeaa Panaman ja Kolumbian siellä viidakossa Darienin maakunnassa, niin olenpa nähnyt semmoisen videon, missä joku yrittää maasta-autolla tulla, tai on tullutkin maasta-autolla läpi, mutta siinä on hirveä duuni, kun pitää matsetella, raivata koko ajan sitä polkua siinä. Joo, mä oon kuullut tuon sama. Ja sitten se on kuulemma sellainen, että jos sinä lähdet tötöilemään, niin sulle käy tosi huonosti ihan muutenkin, että siellä on sitten niinku jengiä, jotka pistää sua sitten kylmäksi. Mä oon kuullut, että se on semmoinen paikka kanssa. Kyllä, valitettavasti siis, kun vaimonihan on siis kuubalainen, niin niitä kauhutarinoita, että moni kuubalainen, joka ei perehdy etukäteen, niin on yrittänyt sitä kautta Kolumbiasta tai Gujanasta tai jostakin sieltä lähtee, ja sitten siellä Darienissa, niin sitten monen on matkareissu tyssännyt sitten sinne, ja kyllä siellä tarvii niin kuin paikallisen inkkarioppaan, että siellä pärjää, ja on kaikki, kato, maailman myrkyllisimmät sammakot ja käärmeet ja muut siellä, että se ei ole mikään niin kuin tämmöinen kiva eräretki, se ei ole, että Kolumbiasta Panamaan pitää lentää, tai siellä oli muuten, siellä on ollut autolauttoja, jopa vanha Viking Line yritti siellä, oliko se Kartaheinasta koloniin, oli muutaman vuoden, oli autolautta kerran viikossa, kulki siellä Kolumbiasta Panamaan. Se olisi ollut hieno reissu tehdä silloin, kun se oli olemassa. Onko siinä muuten joku syy sitten, että minkä takia sitä pätkää ei ole tehty sinne, niin mikä siinä on se idea? No eiköhän siinä ole ihan, että ei ole sitten varmaan hirveästi ollut kysyntää eikä intoa, kuitenkin Panamahan on sen kanavan takia ollut niin kuin USA:n osavaltio käytännössä tai se kanava-alue, ja sitten panamalaisillahan on tietysti, Panamahan on vähän niin kuin Kuwait, että se on ollut Kolumbian maakunta, joka on irtautunut, että ei niillä niin kuin välttämättä, niillä ei sitten silloin, kun Panama on itsenäistynyt, niin niillä ei hirveän hyvät välitkään ole ollut, että ei ollut sillä lailla kanssakäymisen tarvetta sinne Kolumbian suuntaan. Joo, no toi oli hyvä toi. Mitäs se muuten, se Kolumbian, tuon Kuuban ja Argentiinan niin kuin latino-meininki sun mielestä eroon. Mä voisin tuoda mun omiin näkemyksiin tästä Meksikosta siihen päälle sitten. Mikä sä näet siinä se ero, kun sun vaimo on kerran kuubalainen? Joo, siis mullahan tämä Argentiinan opettelu alkaa 2004 vuodesta, jolloin mä tulin ex-vaimon kannustamana tänne levyttämään tangoja. Ja sitten 2015 Folke West vei mut Kuubaan, mikä oli hirveä erhe. Ja siis se, että sä menit Folken kanssa vai se, että sä menit Kuubaan? Niin, se, että menin Folken kanssa, joo. En sen takia eronnut, että tapasin, olin jo eronnut ennen kuin tapasin sitten nykyisen vaimoni. Eli siis mulla on nyt sitten yli 7,5 vuotta sitten ollut Kuuba vahvasti elämässä. Et nämä on niin kuin ne kaksi maata, mitkä mä tunnen. Kyllä mä siellä Folken luona Panamassakin asuin muutaman kuukauden sen takia. Olin ihan muutamalle ryhmälle ihan yksinkin oppaana siellä, kun Folke veti ryhmiä Kuubassa, niin mä siihen Panamaan sitten ihan perehdyin kanssa. Kyllä mä siitäkin jotakin tiedän. Sitten mä ihan kun vaimo lähti poikaa hakemaan Kuubasta, niin mä piipahdin Chiilessä muutaman päivän. Ja sittenhän meillä on tuo Uruguay tuossa vastarannalla, että kyllä tässä vielä opeteltavaa riittää. Niin, ja sitten mä olin 2016, mä olin taiteilijaresidenssissä Bahiassa, Salvador de Bahiassa. Missä maassa se on? Brasiliassa? Okay. Brasiliasta mulla on tuommoinen reilun kahden kuukauden kokemus, mutta kyllä niin kuin hirveästi veri vetäisi niin kuin näkee, no tämä on uruguaylainen, mutta siis veri vetää tuonne Andien suuntaan, että kyllä Peruun ja Boliviaan ainakin pitäisi vielä tässä elämässä päästä, mutta se edellyttää se, että mun perhe saisi Argentiinan passit, kun Kuuban passilla sit pitää ainoa noita viisumeita ja se kestää. Tämä on kallista. Mulla on yksi mun paremmista frendeistä on niin kuin chileläistä sukujuurta, niin hän sai mä joskus, olisiko 6 vuotta sitten sanoi hänelle, että sun kannattaisi yrittää hommata toinen passi. Eli kun tavallaan tiedettiin, mihin tämä on menossa tämä touhu, niin
ja hän on sitten kiitellyt sitten, hän hoiti sen itselleen ja sitten pojalleen. Eli hän ei ole siellä itse asunut, mutta lähti silloin niin kuin karkuun, just silloin hänen isä lähti karkuun ennen hänen syntymää. Ja se oli just silloin, kun jengi ruvettiin sinne stadionille siellä roudaamaan ja ruvettiin niitä ampumaan, niin hän oli silloin edellisen yönä lähtenyt karkuun. Se on mielenkiintoinen tarina. Mutta eikö siinä ole se etu, jos on vaikka nyt sitten Chilen passiin, sä pystyt sitten hipsimään siellä Etelä-Amerikassa ihan mihin vaan. Niin kun... Kato, kun mä saan periaatteessa nyt jo, kun mulla on pysyvä oleskelulupa, niin täällä on tämän Mercosur-kauppayhteisön kanssa, niin on toi passivapaus, että mä pääsisin periaatteessa varmaan naapurimaihin ja pelkillä henkkareilla jo nyt. Mutta mä odotan innolla sitä kaksoiskansalaisuutta ensi vuonna, kun tulee 5 vuotta, niin sitä saa, kun on 5 vuotta ollut, niin sitä saa anoa ja se on ilmainen. Niin sitten sillä Argentiinan passilla pääsee melkein kaikkiin muihin maihin, niin kuin Suomenkin passilla, mutta sillä ei pääse ilman viisumia Jenkkeihin, mutta sillä pääsee ilman viisumia Venäjälle. Että mä pääsen Karjalaan katteleen sukuni maita sinne. Joo, mä kuulin jossain olisiko Gröningissä, niin puhutkin niin, mutta jos vielä toi, niin tosiaan, että mun elämässä on nyt niinku tää Kuuba ja Argentiina tässä niinku koko ajan samaan aikaan, ja sitten mikä on hauska yhteys, minkä takia mä vitsailenkin, että on Comandante Che Caivanto, mun viimeisen albumin nimi, on, että tää paikkakunta, missä mä asun, niin Che Guevaran moottoripyöräpäiväkirjat alkaa täältä, Villa Gesellistä. Että sillä oli joku, jollain sedällä oli täällä kesämökki tai huvila täällä, ja se kävi täällä jotakin tyttöystävää hyvästelemässä. Ja täältä se lähti sen Humberto-ystävän kanssa, 2 jätkää yhdellä moottoripyörällä. Se lähtee, alkaa täältä se hänen reissunsa. Ja sitten just tämä Argentiina-Kuuba-yhteys. Täällä on meillä rannalla on Che Guevaran patsas istuu tuolla, katselee puiston penkillä merta, varmaan siinä, missä se on pussaillut sitä likkaa. Ja sitten mä oon vitsaillut myös siitä, että mä olin edellisessä elämässä Che Guevara, koska hänet ammuttiin siellä Boliviassa juuri 8 kuukautta 2 viikkoa ennen kuin mä synnyin. Että eihän mikään muu selittäisi tätä, että miksi mä oon tässä limbossa Kuuban ja Argentiinan välillä, ellei mä olisi ollut edellisessä elämässä Che Guevara. Ja sitten se on mulle aina, jos joku rupeaa kehuun sitä, niin kuin Kuubassahan se on puoliksi jumala, niin mua vituttaa se hirveästi. Mutta sitten taas, jos ruvetaan haukkuun sitä, joo, kauhean kommarin homovihaa ja massamurhaa, ja niin en mä niihinkään vankkureihin ihan lähde. Mutta mä oon just sen takia, kun se on mulle niin arkaa, niin mä oon välttänyt opiskelemasta Che Guevaran elämää sen enemmän. Mä luin sen moottoripyöräpäiväkirjat joskus vuosia sitten tietämättä, että mä edes päädyn Kuubaan. Mä näin sen leffan vaan, että se on mun ainoa. Mä en ole myöskään perehtynyt siihen kaveriin, mutta jonkinlainen vallankumouksena se oli, mutta oliko se sitten joku kommari ja näin, mutta no sehän niin, se oli, niin. Kyllä se haaveili, että se sieltä Kuubasta leviäisi, että sehän se, että se lähti Boliviaan sitä yrittämään, sitä samaa hommaa, mutta se ei nyt oikein sitten onnistunut, kyllä se ja oli hereillä. Tämä Meksikollahan sillä, että meillä on esimerkiksi vuoden väliaikainen oleskelulupa, joka saadaan sitten lokakuussa uusia, saadaan 3 vuotta, ja joo, sen jälkeen pystyy hakemaan, tai se tulee automaattisesti pysyvä oleskelulupa. Mutta se, joo, kansalaisuuden saaminen on vaikeampaa, ja mä muistan, jossain sä puhuit siitä kanssa, että sulla on nyt niin kuin pysyvä oleskelulupa ja näin, mutta sä et saa äänestää, niin se on täälläkin. Ja kun sain äänestää kunnallisvaaleissa maakuntavaaleissa, eli kun sain äänestää 3 vaalissa, mutta sitten kansalaisena saan asettua ehdollekin vaikka mihin. Se on Suomessakin samoin. Se on Suomessa samoin, tietysti sen. EU:ssa on niin. Mä olisin voinut täällä nyt pyrkiä kunnanvaltuustoon, mutta en kaupunginjohtajaksi vielä. Et se edellyttää kanssa sitä 5 vuotta täällä. Ja sitten se vaihtelee täällä maakunnittain. On joitain maakuntia, missä ulkomaalaiset ei saa äänestää täällä ikinä, mutta Buenos Airesin provinssissa saa. Ja sehän katsoo, mitä moni ei tiedä, että moni Argentiinan asukas niin ei ole välttämättä Argentiinan kansalainen. Meillä on esimerkiksi meidän lähisupermarketin omistaja herra, joka on tullut pikkuvauvana tänne, niin silloin Italian passi. Ei se ole hankkinut Argentiinan kansalaisuutta ikinä. Joo, siis, eli kun täällähän on niin kuin, täällä Meksikossa on näitä kansallisuuksia, ne on melkein niin kuin maan sisäisiä. Sitten on noin gringo- ja kanadalaiset valitettavasti. Et ne on mun mielestä, mistä koostuu niin kuin tänään. Et täällä on saksalaisvaikutteita on jonkin verran, esimerkiksi olut,
Ja sitten on paljon espanjavaikutteita ja jonkin verran ranskalaisvaikutteita, mutta noin gringot eli amerikkalaiset, jotka on nekin tietysti englantilaisia oikeastaan alun perin, tai sieltä saarelta suuri osa, mutta sitten mitä täällä on, niin täällä on niin paljon sitä, täällä on tämä alue, missä me nyt ollaan, niin tämä on tota, siis, mulla pätkin, tää, mikä tämä nyt oli, tämä intiaani heimo. Maijat on tuolla Jukatanilla, eli toisella puolella Meksikoa, ja täällä on nämä, mitä nämä nyt, Aztekki-aluetta tämä. Aztekit ja sitten jossakin on Toltekit kanssa joskus seikkailu jossakin siellä. Joo, siis täällä on ihan sikana niitä erilaisia. Sitten täällä on tota, vaikutteita Filippiineltä ja Aasiasta tosi paljon. Eli nämä meksikolaiset on semmoisia lyhyitä vantteria, ja ne näyttää kiinalaisilta monet. Tai siis tämmöisiltä aasialaisilta, se on vähän yleisö. Joo, kyllä siellä Kiinasta on tullut sitä maahanmuuttoaaltoa eri syistä jo kyllä 1800-luvulla Etelä-Amerikkaan. Ja yksi semmoinen mielenkiintoinen yhtymäkohta Suomenlinnan ja Panaman kanavan välillä, että molemmissa Suomenlinnassa ja Panaman kanavassa on ollut kiinalaisia kivimiehiä töissä. Suomessahan ne lähti sitten tuossa meidän, mikä tämä on, sisällissota, niin nehän lähti sitten punaisten puolelle ne muutamat harvat kiinalaiset. Mitä, ja niitä oli myös Virossa, oli, on se nimet marmoritaululla se Viron oma sota, itsenäistymissotaleffa, ja mun mielestä siinäkin mainitaan, että siellä oli kiinalaisia kanssa. Niitä on vähän joka puolella. Ja ne, jotka tuli sit rakentamaan Panaman kanavaa kanssa, niin ne jäi sitten, ne jäi. Ei ne halunnut lähteä takaisin Kiinaan. Se on, no täällä on esimerkiksi täällä länsirannikolla, että ne on filippiiniläisten vaikutus esimerkiksi täällä Mazatlanissa iso, eli toi tämmöinen keskusaukio, mikä on tämä turistien suosima keskusaukio, jossa on semmoinen niin kuin luksuskeskusalue, niin se on nimettykin Plazuela Machado, että se on tämä Machado, se on tämmöinen joku merchantti sieltä, ja sitten yksi vanhimmista ravintoloista täällä näin siellä rannassa justiin, niin se on edelleenkin kai kiinalaisten omistama. Tämä on niin kuin kunnon sulatusuuni, ja täällä mutta siis se, minkä mä huomaan niin täällä vaikka erona niin Suomeen, niin täällä on silti yhtenäinen kulttuuri. Et ihmiset on hirveän oikealla tavalla kansallismielisiä. Ne ei halua, että niiden maata kritisoidaan. Ne niin poliittisesti joo, ehkä se on, sitä ehkä ne kritisoi itse. Mä en osaa kritisoida, eikä mun pidäkään lähteä kritisoimaan, kun mä en tunne sitä asiaa, eikä mä kiinnosta politiikka kritisointi. Se on. Kuuntele, mä kerron loppuun. Sitten se on täällä se niin idea täällä, on se, että se yhteishenki tulee siitä, että ihmiset ajattelee toisistaan täällä sillä tavalla, että ne on meksikolaisia. On ne minkä näköisiä vaan. Täällä on mustia meksikolaisia, on kaikkia tällaisia. Mutta en mä Suomessa näe sillä, että joku musta suomalainen on mulle suomalainen. Tietysti. Tai no sanotaan varsinkaan ensimmäisen sukupolven musta. Joo, no mulla oli parikin juttu. Mennään tohon etnisjuttuun, mutta haluaisin heittää tämmöisen vielä, että tiedätkö, missä on maailman ainoa Chinatown, jossa on hyvin vähän kiinalaisia? Erittäin no. Vähän, tiedätkö? Havannassa. Okei, okay. En ole kuullut. Havannassa on toi Chinatown. Sitten tota, mun vaimon naapuri kyllä on ihan oikea kiinalainen tuolla Kuubassa. Hänen poikansa teki meidän viimeisen musiikkivideon siellä. Kuvas. Mainio mies. Mutta siis tohon jo, että siis kansojen sulatusuuni, mikä niin kuin USA olisi mukaan niin kuin se paras, niin kuin USA on hirvittävät etniset jännitteet ja siellä pitää väestönlaskennassa edelleen niin kuin määritellä itsensä, että mikä olen. Mikä oli muuten hauskaa, että siellähän sai vielä, ei ole varmaan 10 vuotta, niin siellä oli vielä yhtenä vaihtoehtona, sai sanoa negro, mutta ne on vissiin sen nyt sitten suvakit poistanut. Colored, nyt se on varmaan colored. No, siellä on joko African American, mutta tota, sekin, että etnisiä jännitteitä, niin niitä on sitten mun mielestä muualla kuin Pohjois-Amerikassa, niin niitä on vähemmän. Että onko se sitten niin kuin, että kovemmat ajat on yhdistänyt tai se, että niin kuin, niin, ei ole suvakki yliopistoja eikä voketusta ollut niin paljon. Ja, niin. Eikä ollut tämmöistä Ku Klux Klan-meininkiä, ei ole myöskään sitten ollut toisaalta, että Panamassakin mun mielestä oli just tämä, että panamalainen voi olla ihan minkä näköinen vaan. Ei ole tämmöisiä, niin kuin, ja Kuubassa etenkin, että sehän on niin kuin mun mielestä se hieno tota, kommunistisen vallan, sosialistisen vallankumouksen saavutus Kuubassa, että sieltä on niin kuin yhdessä sukupolvessa päästy niin kuin apartheidista täysin, ja niin kuin naisten oikeudet ja kaikki tämmöiset on niin kuin Kuubassa ihan huippuluokkaa, vaikka niin kuin machokulttuuri onkin.
ja niin, siellä on mun mielestä Kuuban kuudesta varapresidentistä, siellä on pari tota afrokuubalaista matamia esimerkiksi. Mä täällä oli yhden mun ystävän kaverin tota kuubalainen, se on töissä täällä, se on Guadalajarassa töissä, mutta oli täällä enää meidän luona joku, hän oli joku, olisiko 5 yötä ollut. Todella mukava kaveri ja kertoi siitä, millainen se kuubalainen mentaliteetti on, koska siellä on sitä säännöstelyä, että sä menit kauppaan, en tiedä onko se vieläkin, niin siellä oli periaatteessa, että siellä oli niin kuin muutama ruokatarvike, mitä sä pystyt ostamaan. Ja ihmiset on todella niin kuin köyhiä, mutta ne oli onnellisia. Tästäkin se huoku ja semmoinen ilo ja semmoinen. Mutta mun mielestä tässä Meksikossa on sitä samaa, että se ihmiset on niin kuin jotenkin iloisia. Niin kuin yhdessäolo tuottaa ihan suunnattomasti iloa. Juhliminen, mä en ole ikinä kuvitellut, että voi olla semmoinen paikka, kuin varsinkin tämä Mazatlán, mutta yleisesti varmaan Meksiko, että täällä on koko ajan juhlitaan. Ja nyt siitä hyvä esimerkki, että joka viikko on periaatteessa yksi juhla, vaikka ei olisi mitään juhlapäivää, niin se on sunnuntai. Ja täällä yksi tommoinen kanadalainen tuttu, niin se sanoi tälleen, että silloin kun se oli tutustunut siihen nyt jo ex-kumppaniinsa 10 vuotta sitten, niin ne oli käynyt jollain 5 000 pesolla kaupassa, se on 2,5 euroa tai tällaista, ja silloin voi kuvitella, että se ostovoima oli ihan älytön. Et ne on käynyt ihan älyttömän määrän niin kuin kamaa ostamassa ruokatavaraa niin kuin kaupasta, ja sitten oli kaveri kysynyt siltä, että tänään teetkö ruokaa, että tälleen näin. Se nainen oli ruvennut itkemään, koska se on se sunnuntai, on se päivä, milloin naiset ei täällä kokkaa, ja että naisia pidetään kukkaa kämmenellä, ollaan perheen kanssa, mennään rannalle tai mitä vaan. Ja täällä on tosissaan sunnuntai, on joka viikkoinen juhlapäivä. Ne juhlistaa sitä perhettä ihan todella suvereenisti ja todella hyvällä hengellä. Tämä kun rantapaikka, niin ne on rannalla ja sitten ne on koko päivän rannalla ja se on tosi semmoista iloista ja tälleen näin. Siitä Kuubasta hyppäsin kukkarukun kautta tähän Meksikon, tähän iloiseen kulttuuriin. Onko siellä Argentiinasta tämmöistä iloskulttuuria vai onko sinne tullut sitten, kun siellä on sitten taas vissiin italialaista maahantuloa niin ollut paljon tai saksalaista ja tälleen. Ja ne italialainen voi olla ehkä semmoista juhlakulttuuria eri tavalla, mutta ei no, saksalainen. On täällä nyt, jos nyt Suomeen ja muihin ranteet auki maihin verrataan, niin eihän nämä nyt pidättyviä japanilaisia ole. mutta varmaan sitten kuitenkin se on täällä niin tuoretta se maahanmuutto, että kyllä sitten ero on varmaan siinä, että onko saksalaiset isovanhemmat vai Lähi-idästä tulleet isovanhemmat, että on erilaisia perhetraditioita ja sitten on myös niin kuin tämä alkuperäisväestö, niin on ihan eri mentaliteetti. Ketä on alkuperäisväestö? Alkuperäisväestö niin kuin jakautuu niin kuin sekä kielellisesti että etnisesti on niin kuin toi Andien porukka, jotka asuu tuolla Andeilla, eli se niin kuin Inkojen valtakunnan jengi, eli aimarat ja ketsuat käytännössä on ne suurimmat ryhmät. Nehän on molemmat Bolivian virallisia kieliä, aimara ja ketsua, ja muistaakseni ketsua on Ecuadorissakin paremmassa asemassa kuin Perussa. Ja sitten Argentiinan puolella on ketsuan puhujia myös. Ja sitten on Paraguay, niin kuin viidakko-inkkarit, jotka sitten kielellisesti, se ulottuu ihan sinne Amazonille ja Panamaan ja Keski-Amerikkaan asti taas sitten niiden kielet. Näitä on niin kuin kahta sorttia. Jatka mun pitää hakea tähän läppäriin laturi yläkerrasta, niin jos sä haluat kertoa tätä tarinaa lisää, niin mä en sitä kuule, mutta katsojille täytät ilmatilaa, sä osaat. Okei, niin mä oon käynyt tuolla Barilochessa on semmoinen kansallinen alkuperäisväestön museo, eli intiaani museo. Täällä ei saa sanoa enää intiaani, vaan se on indigena. Siihen pannaan kaksi kirjainta väliin. No joo, niin siellä sitten mä opin semmoisen homman, että noi Mapuche-intiaanit, jotka on Chilessä, se suurin alkuperäisporukka, josta on sitten myös sitten levottomuuksia tullut tälle puolelle. Ne on tullut tänne vallottamaan Argentiinan primitiivisempia heimoja jo niin kuin oikeastaan ennen eurooppalaisia on alkanut se, että Mapuchet on tullut sieltä Andien yli tänne, koska niillä on ollut sitten jo parempi viljelytaito ja
osannut tehdä kangasta ja tämmöistä. Että nämä Argentiinan omat alkuperäisasukkaat tuo Patagoniassa, niin ne on ollut primitiivisempiä. Siellä on niin Mapucheen maakiistoja tullut sitten tännekin puolelle. Ja sitten on tämä argentiinalaisten trauma just tästä niin kuin alkuperäisväestön lahtauksesta. Siinä vaiheessa, kun täällä orjat vapautettiin, niin sitten nuoret miehet sieltä sitten afro-argentiinalaiset rekrytoitiin armeijaan. Oli tämmöinen niin sanottu erämaa, kampanja, eli siis mentiin vallottamaan Patagoniaa lahtaamaan noita alkuperäisväestöä. Että se on niin kuin monen asian summa, että miksi niin kuin Argentiinan ihan niin kuin Argentiinan alkuperäisväestö on niin kuin sinänsä niin kuin kadonnut. Ehkä geenit ei ole niinkään kadonnut, mutta ne kulttuurit ne ei ollut niin kehittyneitä kuin sitten nämä Inkojen valtakunnan porukka. Mutta kyllähän se täällä niin kuin meidänkin paikkakunnalla näkyy. Meillä on paljon bolivialaisia ja bolivialaisia varsinkin on ihan yhteisö täällä, jotka viettää sit omia erittäin värikkäitä juhliaa. Ja se on... mä voin vaan kuvitella, että täällä on niin kuin jotain aztekien kanssa tekemistä, koska tällä juhlimiskulttuurilla täällä kyllä, koska se on niin poikkeava, tai varmaan aztekien ja maijojen, koska niillä on kummallakin ne vaikutukset täällä, mutta mä voin kuvitella, että ne on ollut aika eläviä kulttuureita, että mä en usko, että espanjalaiset toi tätä tämmöistä bilekulttuuria, mikä täällä on. Täällä on niin kuin se, no tämä Mazatlanhan tulee ensinnäkin, sana tarkoittaa peurojen maata, ja täällä on niin kuin kaikki sanoja, mitkä on, se on sitä vanhaa Nayaritin kieltä, niin kuin siitä se tulee se sana, mutta mä vaan mietin sitä, että minkä takia niin kuin ihmiset ei ymmärrä, koska mä en ymmärtänyt ennen kuin Suomesta tänne tultiin, että minkälainen se kulttuuriero on siinä hyvän olon niin kuin juhlakulttuurissa, siinä arvostuskulttuurissa täällä versus Suomeen tai Eurooppaan ja jopa johonkin Aasiaan. Että ei Aasiassa ole mun mielestä juhlakulttuuri samanlainen, että kyllä siellä juhlitaan jotain, mikä vesipäivä ja kaikki tällaisia jotain semmoisia, mutta ei siellä ole niin kuin joka päiväistä se semmoinen iloitseminen. Täällähän on siltä ole, että täällä voi ihan hyvin saattaa kolmen aikaa yöllä ihan täydellä semmoisella niin kuin kaappikaiuttimella ruveta soimaan niin kuin paikallinen musiikki. Se on ihan ok, kukaan ei mene sanomaan. Onko siellä tällaista? Joo, no se tuli mieleen se, kun tuli tämä, että Yhdysvaltain tuon suurlähetystön väki Havannassa väitti, että nyt on joku hirveä tämmöinen ääniase kuubalaisilla. Mä sanoin, että joo, kuubalainen sinänsä ei ole ääniase, kun ne musa soi ja kaikki huutaa kovaan ääneen. Että mäkin olen oppinut nimenomaan huutaan espanjaa tässä. Joo. mutta kyllä siis siinä sä oot oikeassa, että se on myös se, että mistä on tullut maahanmuuttajat Argentiinaan, mutta kyllähän ilmastokin muokkaa ihmistä. Että onhan tuolla, joku, ajattelet, tulimaassa on esimerkiksi niin kuin talvella on aika lailla kylmää niin kuin Suomessa. Ei nyt ehkä ihan, mutta on kylmää, pakkasta, lunta ja päivä kestää 6 tuntia varmaan tulimaassa sama kuin Helsingissä. Olisiko se vähän pidempi, mutta kuitenkin, että kyllä se ilmastohan kyllä sitten muokkaa, että vaikka iloinen italialainenkin Suomessa asuu tarpeeksi kauan, niin siitä tulee suomalainen mököttäjä. Onhan tässä niin kuin niitä eroja, kun tämä on varmaan just se, että mitä me pystytään, niin kuin, voidaan mennä tietysti pohtimaan näitä maailman ongelmia tässä, mutta jos kerrotaan näistä maista, niin mä luulen, että se moni saattaa kiinnostaa näitä eroja, mutta onhan tämä niin kuin mahtavaa, että se menee tuohon ulos tuohon kadulle, niin siinä on noita kookospalmuja. Ihan normaali asuinkadulla. Sitten siinä on näitä mangopuita, ja sitten siinä on tämä yksi hedelmä, minkä nimeä mä en muista, mitä mäkin söin eilen itse, niin kuin on tuossa ihan, täällä kasvaa vaan niin kuin, hedelmät kasvaa kadulla. Tämä on kaupunki kuitenkin, täällä on 700 000 asukasta, ja niin kuin, onhan tämä nyt ihan ero, että Suomessa on, kyllä mä muistan pienen jossain Sörkän vankila siinä valkoisen aidan takana, niin käytiin omenanvarkaa. Sitten oli legendaa siitä, että joku ampui suolapatruunalla perseeseen. Mutta muuten, mikä Suomessa, niin kuin, mikä hedelmä Suomessa kasvaa ja kuin lyhyt on kuitenkin omenakin kasvukausi. Mutta täällä se on niin kuin ympärivuotista, että joku kasvi aina niin kuin, tuottaa hedelmä. Näin on, joo.
Argentiina kyllä on se ruokaomavarainen, että pari hedelmää, niin kuin, tämmöisiä niin mangoja, ananas ja banaani, niin ne on täällä tuontia. Ne ei kasva täällä, mutta suurin osa kyllä kasvaa täällä, mutta kun tämä on yli 5000 kilometriä pitkä maa, niin kun se ulottuu subtropiikista tuonne tulimaahan kuitenkin, mikä on jo sitten niin kuin aika Antarktis-osastoa, että jäätiköt. Ja, no meidänkin rannalta itse asiassa me oltiin pari kuukautta sitten palauttamassa pingviinejä, aliravittuja pingviinejä, kun oli kuntoutunut, niin me oltiin vapauttamassa niitä tuonne. Ja sitten merileijonat ja valaat ja toi, mikä se on, toi miekkavalas ja delfiinit ja kaikki semmoiset täällä polskii tuossa meidän kylmässä Atlantissa. Täällä on niin kuin eteläisin paikka, tässä Mazatlania, ja mäkin näin niitä marraskuussa, mä olin semmoisella risteilyllä, turistiristeilyllä tähän se oli, mutta eteläisin paikka, mihin ne tulee, niin nämä Kalifornian sea lionit, merileijonat, niin ne tulee tänne sitten niin kuin talvehtimaan sieltä, tai ne viihtyy sitten viileimmissä vesissä. Nyt kun sä menet tuonne noin kylpemään tuonne mereen, niin sehän on niin kuin jotain 30 asteista jotain tällaista, sehän niin kuin ei sinänsä vilvota, jopa enemmänkin. Et sate, niin. Täällähän on nimenomaan noilla, mikä se on se Australis, mä en muista, mikä se on suomeksi se valas, mikä täällä on se yleisin täällä meidän vesillä, niin niillä valailla ja sitten tietyillä noilla Humboldtin pingviini, niin niillä on semmoinen muuttoliike, että ne talvehtii tuolla Copacabanan rannoilla ja sitten ne tulee tänne tota kesällä pesimään, ja, eli siis kesällä, keväällä kesällä, eli nyt se on nyt se on niin kuin menossa, että ne tulee, valaat ja pingviinit on tullut tänne tai ne menee tästä vielä niin kuin ohi, ne menee tuonne niin kuin kauemmas etelään. Niin siellä on ilmeisesti kylmässä vedessä on niin kuin enemmän ravinteita, niin kuin pian ravinteita, kun sitten taas ne on ne, mitä ne nyt on, planktonit ja sellaiset, ne viittyy vissiin viilemmässä, ja sitten menee aina sen mukaan, että ne isommat tietysti, missä se ruokaa ja sitten astettaa. Täällä on myös sitä valasbongausta, mä haluaisin mennä katsomaan kanssa, että se on... Tästä, niin kuin, olisiko se opasjuttu, kun lukenut, niin 10-20 kilometriä rannikosta, niin siellä pitäisi olla aika paljon valaita. Mun isoin haavehan, yksi isoimmista haaveista, ainakin isoin eläinhaave on nähdä sinivalas, mutta en tiedä, onko niitä täällä. Mutta... No niitä ehkä siellä on, en tiedä missä niitä on. Mut meiltä on sinne Puerto Madryniin ja Valdesin niemimaalle, niin no, tosi pitkä matka varmaan, yli 1000 kilsaa, ehkä 1500, niin siellä mä oon käynyt valasbongaus. Reissulla. Se kyllä on elämys, joka kyllä kannattaa, on joka pennin väärti. Se oli silloin jotakin $100 tai 100 euroa, se koko päivän retki, missä näkee norsuhylkeet ja noi merileijonat ja valaat. Ja kun mä luulin, että valasbongaus on joku semmoinen, että mennään vesille ja sitten annetaan kiikarit ja sitten hyvällä säkällä näkee jotain. Ei. Se on, että me mentiin niinku ihan 50 minuuttia sinne niin kuin merelle, ja sitten moottori seis, niin ne valaat tulee siihen veneen viereen. Tervehtii. Siis ryhävalaat, melkein, semmoista isot. Melkein voisi silittää, niin. Että se oli aivan uskomaton juttu, että se valas tulee siihen viereen. Ja sitten esittää niitä hyppyjä siellä, niin kuin, että saa hyviä kuvia ja videoita. Kyllä muistikortit palaa siinä. Muutenkin tämä, niin kuin mä oon tykännyt tästä, niin kuin... No, en mä ole välttämättä aina tykännyt siitä, kun täälläkin oli semmoisia niin tämän kokoisia hämähäkkejä, niin kuin silloin heti kun me tultiin tänne, niitä aina aika ajoin tulee, niin on ne sillä kuumottavia, että niitä hengaletään sisällä, ja sitten sit kun sä niitä harjalla, jos sä et osu siihen kerralla tai sillä, että sä, jos sä haluat sen niin nirhata, se lähtee sitten ihan sairaan nopeasti, ja kerran mä otin yhden katosta, niin se tarkoittuu siihen harjan varteen suoraan niin kuin saman tien, niin kyllä se on aika kuumottava, mutta sitten muuta, niin tässä on mennyt noita pesukarhu, raccoon, eikö se ole pesukarhu? Joo. Raccoon ei meni tässä kadulla. Se on se, mitä ei saa laittaa kravattiin, kun on natsi muuten, joo. Okei. Ja sitten täällä on noita kolibreja ja kaikki tällaisia, niin kuin, ne on niin kuin mahtavia juttuja sillä tavalla, kun ne on kaikki, kun mielestäni elämä koostuu niin kuin semmoisista pienistä kokemuksista, tai niinhän se koostuu pienistä kokemuksista, ja nämä on kaikki semmoisia uusia juttuja, mitä sä niin Suomessa pääset kokemaan. Että se on niin kuin ne tuo jollain tavalla uutta sun elämää. Ja se on niin kuin osa sitä, mikä tuo mulle ainakin iloa sitten. Ja sen takia tämä niin kuin muuttaminen niin kuin pois tämmöiseen niin kuin kaukaiseen maahan, mistä Suomessa ei paljon tiedetä, eikä tiedetä kyllä Argentiinastakaan mun mielestä. Koko Etelä-Amerikka on mun mielestä suomalaisille
tai no, Väli-Amerikka ja Meksiko. Ja täältä tiedetään, Argentiinastahan nyt tiedetään jalkapallo ja justiin Maradona ja Evita lähinnä. Se on mitä ihmiset tietää Argentiinasta keskimäärin. Onko se Perón? Mikä se Perón? Eva Perón, niin, tai siis Juan Perón ja Eva Duarte. Mutta onko sekin argentinoinen? Joo, joo. Onko se se sama kyllä, tyyppi? Generaali Perón, joo, joo, joka meni naimisiin tämän näyttelijätären kanssa, josta siitä olisi tullut varapresidentti Eevasta, ellei se olisi kuollut syöpään. Hmm. Sitten tiedetään myös se sota. Se... Niin, no joo, Malviinassa saarten sota. Nykyään jopa Chile on YK:n enemmistön kannalla, että kyllä ne Argentiinalle kuuluisi ne saaret. Mutta kun siellä on väestö on täysin brittiläistä ja siellä on tehty kansanäänestys, että kumpaan haluatte kuulua, niin se on vähän tämmöinen niin kuin aika sama tilanne kuin Krim. Että mun mielestä kaikki, jotka vinkuu, että Krim kuuluu Ukrainalle, niin sit se on, niin kuin, se on sitten sama juttu, että no sitten Malviinassaaret kuuluu Iso-Britannialle, koska väestö. Siellä, itse asiassa se on vielä eri, koska Malviinasissa ei ole niin kuin argentinalaista väestöä koskaan hirveästi ollut. Se ovat argentinalaiset on löytänyt sen ensin. Siis se Malviinas on Falklandilla siis. Falklandin saaret, joo, kyllä joo. Mutta täällä jos sanoo Falklandin saaret, nakikioskilla voi saada turpaa, jos on sotaveteläinen siellä. Et se on kyllä täällä vielä semmoinen arka teema. Kyllä täällä, joka virallisissa Argentiinan kartoissa, niin ne merkitsee, että Falklandin saaret kuuluu Argentiinalle, piste. Vedetään vähän nyt katsojille tässä näin. Siis, kun aina sanotaan, että NATO-maa tai vastaan ei koskaan hyökätty, se on ihan paskapuhetta, koska se Falklandin saaret kuuluu Briteille mukamaskin heidän mielestään, niin siitähän Argentiinahan ei siihen käynyt ja se hyökkäsi. Kyllä, kyllä. Sotilasjuntta silloin Argentiinassa ja uskalsi uhmata Margaret Thatcheria, rohkea sotilasjuntta. Eikö se ollut sitten tämä pedofiili hörökorva prinssi Andrewkin kävi siellä lentelemässä jotakin hävittäjää? Ja tuskin, eikä tuo jotain tarinaa vaan. Ei, kävi. Prinssi Andrew kävi siellä. Mutta ei se varmaan taistelu osallistunut, ei tuommoiset tissiposket. No joo, mutta se kävi siellä poseeraamassa jossain vaiheessa. Ja sitten ennen Falklandin sotaa, niin siellä on siellä, mistä mä kerroin, just se Djiboutin maakunta, missä on nämä hienot valas- ja pingviinijutut, niin siellä on semmoinen eteläisin paikka, missä mä oon käynyt, on sieltä vähän etelään tämmöinen walesiläinen kylä kuin Gaiman. Ja siellä niin kuin kaikkien aikojen tärkein tapahtuma on, kun prinsessa Diana, eli Walesin prinsessa, on käynyt siellä. Ja se on semmoinen paikka, missä papat ja mummot vielä osaa puhua kymriä, eli Walesin kieltä. Ja siellä on tämä, mikä takia turistit käy siellä, on just tämä, että se on walesiläinen kylä, missä on erittäin hieno kello 5 tee, missä on kaikki mahdolliset aidot britti- tai walesiläiset leivonnaiset, kaikki pahtoleivät ja hillot ja sconesit sun muut. Semmoisessa mä kävin siellä kanssa retkellä, että tämmöinen walesiläinen elämys Patagoniassa. No, toi onkin hyvä aasinsilta seuraava aihe. Tässä vaiheessa voi hyvä sanoa jo, että 10 minsa päästä tämä katkeaa tämä lähetys, ja me otetaan toinen osa, koska mä en osaa muuta ohjelmaa vielä käyttää kuin tätä Jitseä, ja tässä pystyy noin 55 minuuttia, niin sitten se ei lopu kesken se puhe, niin otetaan sitten osa 2. Mulla on sellainen tutina, että kyllä me pari tuntia saadaan juttua, jos sulla on aikaa. Ja nyt, koska nyt mun rupeaa tulemaan näitä kysymyksiä siitä, että vertaillaan vähän näitä, että jengi saisi kuulla, että mitä syödään. Eli niin kuin esimerkiksi me ollaan parissa paikassa nyt asuttu vuoristosta Keski-Meksikossa, siellä Pátzcuarossa, Michoacanin osavaltiossa, joka on tämä avokaadojen suurtuottaja ja tämän tyyppinen. Siellä syötiin paljon liharuokia ja siellä elettiin niin kuin 2000 metrin korkeudessa oli se kylä ja tai se pikkukaupunki 80 000 ja siellä syötiin niin kuin liharuokia ja semmoista vähän niin kuin lämpimämpää ja pozole nimistä lihapataa, missä on luut ja kaikki myös sisäelimisiä sisällä ja tälleen erilaista. Sitten nyt kun ollaan rannikolla, niin tämä Mazatlanhan on, olisiko tämä maailman isoin vai onko se toisiksi isoin sitten jonkun aasialaisen paikkakunnan jälkeen, niin tämä Shrimp Navy, eli tämä katkarapulaivasto, ja sitten täällä on kaikkea miakkakalastusta, niin kuin urheilukalastusta, tonnikalaa täällä syödään paljon, täällä on paljon Mazatlan tonnikalaa, ja tämä on niin kuin meriruokapaikka kaikkineensa, enemmän tämä näin, mutta sitten täällä syödään tietysti takoja ympäri Meksikoja täällä varsinkin, ne on pääsääntöisesti niin kuin lihatakoja, ja pääsääntöisesti ne on niin kuin naudanlihatakoja,
ja sitten on myös possua, ja sitten on näitä sisälmyksistä tehtyjä, niin kuin suolista tehtyjä ja vatsalaukusta tehtyjä takoja. Mä olen, mulla on omat niin kuin heikkouteni, että mä oon vähän tissiposki näin kulinarisesti, että mulle se tuntuu jotenkin niin etäiseltä syödä noita, mutta ehkä niihin tottuu joku päivä, mutta tällaista. Ja mausteena täällä on chili, lime, ja sitten on tämä, mikä tämä on tämä yrtti, mikä näyttää persiljalta, mistä moni tykkää. Korianteri. Korianteri. Korianteri on joka paikassa. Korianteri muuten voi suositellakin kaikille, kun sen terveysvaikutukset on lukenut, niin sehän poistaa raskasmetalleja ja on erittäin niin kuin puhdistava, niin kuin muutkin tuommoiset vihreät. Mutta nämä on niin kuin tämmöiset perusjutut, mitä täällä paljon syödään, ja pissejä juodaan paljon, ja todella paljon juodaan pissejä täällä. Sun vuoro. Niin, no tuosta etnisestä kompositiosta siis, että Argentiinassahan on valtavasti Italiasta ja Espanjasta ne pääosin geenejä, mutta on kaikkialta Euroopasta. Että tuolta löytyy niin kuin eri kansallisuuksien perinneseuroja, erilaisia ravintoloita, mutta se valtavirta Argentiinan keittiö niin sanotusti, niin siinä on tämä, että grillataan kaikki eri lehmän osat ja sitten on pizza ja pasta ja sitten tietysti niin kuin nämä enemmän latinalaisamerikkalaiset on sitten nämä lihapiirakat, empanadas. Joo, no, niitä on täällä. Joita on täällä kahden sortisia, on joko rasvassa uppokeitettyjä tai sitten vaan ihan tavallisesti uunissa. Että niitä täällä paljon syödään. Mun vaimo sanoi, että ne argentinalaiset on niin laiskoja syömään, että täällä on paljon, niin kuin se argentinalainen pikaruoka on niin kuin tämä pizza ja empanadas homma. Ja no tulista ei täällä käytetä muuta kuin sitten justiin niin kuin siellä Inkojen valtakunnan niin kuin perulaisessa keittiössä, että argentinalaisessa keittiössä vähemmän on semmoinen yksi ahi, joka on siinä chimichurri-kastikkeessa, mikä on niin kuin täkäläinen ketsuppi. No se on persilja, valkosipuli, chili, mutta se ei ole tulinen. Että sitä tulista ruokaa mä kaipaan täällä, että nyt sä pidit jo niin hyvän myyntipuheen, että ja sitten koska toi lehmä on... Hei, täällä ei ole, ei tää on mikään maailman tulisin ruokapaikka. Täällä on, niin. Käytetään sitä, mutta täällä ei ole se tulinen chiliruoka. Mä luulen, että se viittaa jopa enemmän sinne Aasiaan, että siellä on se kaikkein tulisin. Mutta sehän legendaarisesti sanotaan, että täällä on Tabasco maakuntaan täällä ja sieltä tulee semmosia ja Tabasco-kastikkeita ja näin. Mutta ei täällä niin kuin näissä paikoissa, missä me ollaan oltu, niin mitään tosi tosi tulista. Että varmasti jollain alueella Meksikossa. Joo. Mäkin olen katseltu täällä meksikolaista kokkishouta tai pariankin. Ei ne niin kuin sitä chiliä täällä niin kuin yliannostele mun mielestä, noissa TV-kokit ainakaan. Että. Mutta perulainen keittiö, mä oon siihen ihastunut erittäin paljon, että meidän paikkakunnalla vaan ei ole. Että 25 kilometrin päässä on lähin ja sitten Buenos Airesissa mä käyn aina jossakin perulaisessa. Koska niillä on se graavikala, kun on suomalaisena tykkää siitä cevichestä, niin se on niin kuin kova juttu mulle syödä. Ceviche täällä syödään tosi paljon, eli se on sitä, ainakin täällä se tarkoittaa, että mä en ole itse tehnyt sitä niin kuin vaimo on tehnyt sitä, ja sitten me syödään sitä joka bileissä, eli täällä se laitetaan niin kuin tolle sille erilaiselle takon, niin takon yleisnimitys monille eri tämmöisille niin kuin tarjoilualustoille, mikä on joko maissia tai vehnä tai jotain, sitten siihen laitetaan siihen cevicheen niin kuin porkkana raastetta, ja sitten siihen laitetaan jotain mereneläviä, ja just limeä ja kaikkea tällaista, ja se on niinku se on niinku ihan joka paikassa täällä rannikolla, niinku ceviche on niinku se pääruoka, voisi sanoa. Sen mä huomasin vaan tuossa Panamassa, johtuu varmaan ilmastosta, että on niin paljon kuumempaa ja bakteerit, niin Panamassa ne laittaa sitten cevicheen viinietikkaa, ja mun mielestä liikaa, että se niinku tuhoa peittää sen maun liikaa, että mä en tiedä miten siellä Meksikossa, mutta täällä on niinku niin ihanaa raikasta toi tuolla perussa, Chiilessä mä oon syönyt perulaista kanssa erittäin hyvää, kun se on, Santiago on melkein rannalla ja Valparaiso on siinä rannalla, niin se tietää, että se on tuoretta kalaa siellä. Et meillähän on se, Buenos Aires on periaatteessa Buenos Aires on sisämaassa joen rannalla, niin ei siellä niin, että meillä on toi Mar del Plata on tuossa tunnin matkan päässä, että meillä kyllä niin kuin Mar del Platasta tulee se kaikki kala. Että vaikka mä asun merenrannalla, niin ei täällä ole niin kuin mitään meidän omia kalastusjuttuja. Tuolla saattaa horisontissa näkyä jopa ulkomaalaisia kalastusaluksia, mitä sit rannikkovartiosta yrittää hätistää. Täällä on menossa semmoinen ryöstö, että tuolla on kiinalaiset, norjalaiset, espanjalaiset vie meidän merestä kalat tuolta kansainvälisen merirajan takaa, niin siellä on hirveä ryöstökalastus menossa täällä meidän rannoilla. Just joo. Eikö siellä
Argentiinassa syödä sitä ainakaan siellä, missä olet, niin esimerkiksi lammasta tai possua? Lammas on aivan erinomaista. Se on nimenomaan keväisin on enemmän saatavilla. Just sitä Patagonian lammasta ja sitten Andeella on syönyt sitten Andien lammasta, semmoinen, joka elää jossakin 4 kilsassa ja järsii vaan jäkälää, niin se on tosi hyvä. Mä voin kuvitella. Täällä mutta kyllä se lehmän liha on niin kuin aika samoissa hinnoissa kuin possu, kun se lehmä kasvaa täällä helpommin, se pannaan tuonne valtaville laitumille ja siellä se järsii, että kyllä se on, ja väittäisin niin kuin laadukkaampaa ja luomumpaa pääosin, en mä nyt tiedä mitä mRNA-rokotteita niihinkin ruvetaan tökkimään ja näin, mutta ei niin kuin anneta täällä kasvuhormoneja eikä tämmöisiä. Tuolla mä oon nähnyt, tuolla tien varressa on yksi semmoinen mesta, semmoinen iso teurastamo, missä sitten ennen teurastamista niitä muutama viikko lihotetaan. Et se kuulemma sitten ei ole niin hyvää lihaa, kun niille tulee stressihormonit sitten tietysti siinä, kun ne on niin kuin liian piukassa siellä omissa liajuissa ja haisee. Se on niin kuin semmoinen, että eihän se kaikki liha ole niin kuin niin laadukasta, mutta sitten kun se täällä saa semmoista oikea kunnon laatu, kalliimpaa laatulihaa, niin se on, ei missään maailmassa ole semmoista naudanlihaa kuin täällä. Että brasseissa, kun mä olin sen 2 kuukautta, niin ei todellakaan ole samaa tasoa. Vedetään tähän nyt tämä eka pätkä pakettiin, niin jatketaan seuraavalle, ettei tämä katke kesken. Niin mäkin vaikutan vähän ammattimaiselta välillä, kun ettei aina katkella kesken. Nähdään just. Yes.